Mun nimi on Eevi Vepsä. Olen yrittäjä ja teen työkseni personal trainingia, NLP-valmennuksia ja ravintovalmennuksia. Ja Mindspaasta on etenkin mun monet asiakkaat äärimmäisen paljon hyötyneet. Ja olen Mindspaata itsekin käyttänyt nyt suurin piirtein 3 kuukauden ajan. Ja ehkä suurin etu, mitä se itselle on tuonut, niin äärimmäisen syvät unet. En oikeasti edes tiennyt, että ihminen pystyy nukkumaan niin syvään ja palautuu jotenkin sen yön aikana niin äärimmäisen tehokkaasti. Itsellä tulee aika paljon liikuttua jo niin kuin työn puolesta ja nautin liikunnasta äärimmäisen paljon muutenkin. Niin se, että nukkuu yönsä hyvin, on kyllä lisännyt sitä mun niin kuin palautumiskykyä kanssa. Eli on niin kuin sellaista jotenkin niin kuin äärimmäisen hyvin levännyt yöni. Ja sitä kautta sitten aamulla jaksanut treenata hyvin, ohjaa myös sellaista aamutreenin meinaa, että herätyskello soi 5.30, niin se on tärkeää, että se uni, minkä yöllä ottaa, on laadukasta ja syvää. Ja olen itse asiassa huomannut, että kun Mindspaata käyttänyt on, niin unen tarve on ehkä hieman vähentynyt, koska se uni on laadullisesti parempaa. Valmennustyössä etenkin on tärkeää, että minkälainen olo ja tunne ja tila sillä valmentajalla itse on. Ja Mindspa on siihen kyllä äärimmäisen hyvä väline auttamaan just sitä, että miten se oma tila pidetään jatkuvasti rentona ja hyvänä. Tässä työssä ei paljon stressailla kannata, se on vaan pois siltä asiakastyöltä. Ja mä uskon, että Mindspa on monelle vastaavan kaltaisia juttuja tekeville niin äärimmäisen hyvä keino pitää sitä omaa tilaa rentona, tasapainoisena pitkin erilaisia työpäiviä. Ja itse asiassa omille asiakkaille, minullakin noissa personal trainer asiakkaissa on paljon painon pudottajia. Ja tämän nykyyhteiskunnan haasteenahan vähän on ehkä stressi ja kiire. Ja ne taas sitten nostaa semmosia hormoneita kuin vaikka adrenaliini ja kortisoli. Ja ne on taas sitten sellaisia hormoneita, jos niitä on liikaa kehossa, niin rasva ei vaan pala. Ja se takertuu etenkin tuohon keskivartalolle. Et se, että saa ihmisen tämmöisen vaikka Mindspaan avulla oikeasti rentoutumaan, niin se on ikään kuin huijaa kehoa tasapainottamaan sitä hormonitoimintaa niin, että ne kortisolit ja adrenaliinit laskee. Ja että se rasva pääsee ihan oikeasti palamaan, kun muuten huomioi niitä elämäntapajuttuja kokonaisvaltaisesti. Se myös, mitä omat asiakkaat on puhunut, ketkä ovat paljon hyötyneet, niin etenkin päätteen edessä työskentelevät, jotka paljon silmiään sirrittää pitkin päivää ja niskat saattaa olla juntturalla. Että se, että kesken päivää ottaa vaikka semmoisen vartin pienen tauon, rentoutumisohjelman, ja illalla vielä kotona, niin tuntuu ihan toisaalta se työpäivä laadullisesti. Kun pystyy keskittymään paremmin, saa parempia tuloksia aikaan siellä töissä ja vapaa-ajastakin nauttii enempi, kun se mieli on ja mieli ja ajatukset on selkeämmät. Tasapainottaa hyvin just jos tekee pelkästään jotain älyllistä hommaa, niin oikein hyvin. Ja muutama asiakas myös tuohon paniikkihäiriöön saanut apua silleen, että on muutaman kerran päivässä just noita ohjelmia käynyt läpi. Että onkin semmoinen tasainen hyvä olo pitkin päivää. Toki nämä kaikki on aina kokonaisvaltaisia juttuja, että siihen vaikuttaa aina muutkin elämäntavat. Muun muassa NLP:llä yhdistettynä näihin Mindspa-juttuihin niin aivan mielettömän hyviä tuloksia erilaisissa jopa uskomuksissa ja rajoituksissa, joita ihmiset on saattaneet itselleen luoda. Et se kun niistä vapautuukin, niin tuleekin niin paljon enempi tilaa ja mahdollisuuksia siihen elämään. Elämä on sarja niitä sprinttejä eikä jatkuvaa maratonia, niin sillä asenteella mun mielestä rentoutuminenkin kannattaa ottaa. Niin kun rentoutuu, niin rentoutuu sit kanssa kunnolla.